No niin, toimitus tavoitti Spiral Hallilta Tapio Kinnusen happeepelin aattona. Perjantaina pelasit tyylikkään vahvan matsin KRP:tä vastaan. Meinaatko syödä samaa puuroa huomenna? Kai se on pakko syödä. Jyväskylässä 6-3 pataa Happeelta. Onko mitään isoja juttuja, millä tämä ei toistu huomenna? No, pelataan omaa peliä kyllä siitä. Voitetaan. Riihimäki on kehunut pyörittävänsä laajaa rotaatioa nyt playoffien alla, niin ootko pyytänyt päästä laituriksi, kun Immonenkin on loukkaantunut? Sentteriksi yritän päästä, mutta ei se laita mua sinne. Happeen mainostaa itsensä hirvilaumana. Syödäänkö Kinnusilla hirvipataa kerma- vai yrttiperunoiden kanssa? Yrtti. Mitkä eväät huomenna voittaa? Pelataan omaa peliä ja kaikki kannustamaan, niin kyllä sieltä tulee se voitto. Itses lisäksi ketä muuta kannattaa seurata? Toi Kottarisen Pauli ja Salmisen Lasse ja Leitsen Mironi ja toi pakkipori Anneli, jos kyllä siitä tulee. Kiitoksia. Kaikki KV-happeen matsiin maanantaina 13.2. Spiraalille. Kyllä.